sitten pesemään tämmöstä Honda Accordia ja siihen olisi tarkoitus tehdä umpioiden kiilotusta. Sen verran heikko tuo näkyväisyys kuulemma näistä. Mutta varmasti on. Lähdetään katsomaan niitä tuossa. Miten niistä saadaan kiinteä? Muistat, että mä auto saadaan tästä. Ihan mukavan törssikäinen piirissä. Jes. Palataanpa tuossa, kun on vähän pestynyt. Aloitellaan hommia. Kiilottelu. Niin. Ensimmäinen veto. Tähän ei ole vielä tehty mitään. Tänne puolelle on ensimmäinen pyyhkäsy tehty ja rupeaa jo huomattavasti paranee. Keltaisella laikalla ja Virtan 15 sillä. Siinäpä ne rupeaa nyt olemaan kilotettuna ja kohta vetää vielä pinnote niihin päälle ja vaihdetaan eri polttimot sinne. Tulee tämmönen, näkyykö se trimmi, Kyeoni trimmi tulee siihen päälle. Jes. Katsotaanpa sitten, kun ne on täysin palahat. Katsotaanpa pieni valo. Voima ero tässä, kun vaihan polttimot erilaiset. Ihan semmoinen, en tiedä näkyykö se kameralle, saako sitä niinkään selvää, mutta tässä ainakin kyllä niinkö silmällä erottaa kyllä niin selvästi. Sanoisin kyllä, että aika paljon muuttunut valot. Tämmöset Philipsin Extreme Vision Pro 150 laitoin siihen. Lyhyille valoille vielä polttimuoksi. Mutta luulis näkevä. Aikaisemmin laitun tuosi pienen lisävalopaneelin.